No niin, kotona taas juhlattu juhlittu ja päällimmäisenä on kiitollinen mieli. Tästä se alkaa hetken kuluttua, huomenna papillinen arki. Maanantaiaamuna kello 7.30 mä laitan papin paidan päälle, ajan metrolla Vuosaareen ja jatkan Vuosaaressa vielä seurakunnan leirikeskukseen ja pidän, en messua vaan Jumalan palveluksen. Ensimmäinen päivä pantapaitana. Tää alkaa maistua. Tää alkaa tuntua siltä, että tää on mun kutsumukseni. En mä tiedä. Paljon on vielä opittavaa, mutta hienoa. Aamulla kun nousin bussiin tässä pantapaidassa, niin tuli semmonen olo, että jee, mä oon pappi. Eilisessä messussa ja pappisvihkimyksessä oli hyvät hetkensä, mutta jotenkin tää arki maistuu mulle. Mä oon kiitollinen tästä. Tää on hienoa. Tätä mä haluan lisää. Mä tykkään mun tuottajan työstä, mutta ei oo paharasti olla pappi. Ensimmäinen päivä pappina ja heti rippikoulutyötä. Olen vetänyt messun, esitellyt kirkon erilaisia verkkosivuja ja sellaisia peliaplikaatioita, joita kirkkoa lähellä olevat tahot on tuottanut helpottaakseen rippikoulun oppimista. Kohta saadaan safkaa ja tästä tämä alkaa meikäläisen ura pappina. En valita.